Niin näin yöpä yö täällä supenäs. Tänä päivänä tahoin itse kettiin. Tämä peliä, kun sitten oli pelkäs kakkosessa. No niin, minä kun ilman tää. Itse kettiin, millen tää on. Mikäs taikaa? Joo, mennään kokeilemaan meilmaan. Joo, mennään let's go, katsotaan. Tää peli on niin. Meillä on dominaationi. Mä olen jo taas ei. Ai. Nyt kuoli. Nyt kuoli. Äitsi. Nyt kuoli. Valloi tapee. Kuoli. Ai, kesken hyökättiin. Näits. Takaa tultiin. Ja ei sitä kuolekka. Itse soikki. Itse kämppiä. Ja. Vitun kämppiä. Planting proximity mine. Trophy system neutralized. Losing Bravo. Kuoli. Kill. Joku kuoli. Miina. Vittu. Taking Alpha. Tunnetan. Ja saati tapettu. We lost Charlie. Kuoli. Hän kuoli. Kuoli. Tää on yömä. Kuoli. Näitsi. Taking B. Näitsi. Hostiles pipeline established overhead. Half time.
Ja hold time. Mietitys tappuu 5 kuolemaa tuli. Ihan hyvä. Switching rally points. Puoli. Kuoli molemmat. They're dead. Enemy care package above. Kuoli. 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 Established overhead. Multiple hostile spy planes detected. Ja tää UAV. No vitsi jo. Jaan, joku toinen saisi. Jääneltä C-tä vaan. Enemy has charged. Taking alpha. Mä sain yks tapettua. Trophies down. A secure. Losing bravo. Kuoli. Jää maa täällä keskellä. Kuoli. Got them, Alperito. Kuoli. Kuolisin. Mulla on mulle malmista. Kuinka sinne kun mä päästä. Nyt sinne kuoli. Täällä on paljon polttopommeja. Ai ai ai. Granada. Ei ihan kuollut. Throwing stun. Stunni tuli. Ja mulla ei vielä voi tulla jo.
kuoli. Melkein. Kuoli kajai. Jäys. Ja voitto tuli. Ja oli tiimi kolmas. Excellent work, my friend. Oli 6 tappoa, 20 kuolemaa. Nice, meni hyvin peli. Saatiin levy 4-8. No niin, ei mulla muuta. Ei mullakin muuta, niin sä tykkä sitten. No, menin tänne peliä hyvin. Ja näin tässä seuraavassa videon, niin kiitos paljon katsomaan minua tämän peukkua. Tilaamassa, kommentoimassa. Ja kaikemmisiin sun syyteessä. Hyvät kavereenne, ja näin taas jästi. Nyt se on moi. Näin taas seuraavassa videossa. Nyt se on moi.